Moi! Ja tänään mä näytän, miten tehdään kirjekuori. Siis niin kuin tällainen. Eli ensin me tarvitaan paperi, sakset ja liimaa tai teippiä. Joo. Eli ensiksi me otetaan paperi ja leikataan se tämän näköiseksi, eli niin kuin jumping pääksi. Eli alaosa pitää olla enemmän kuin yläosa. Tai kyllähän näitä voisi olla enemmän. Eli leikataan siis tästä. Leikataan tälle. Joo. Ja sitten se taitetaan niinku tästä näin. Että tolleen. Sitten liimataan nämä. Mä niinku liimasin ne. Sitten ne painetaan tähän päälle. Niin. Tolleen, että niinku näkys, tai niinku tolleen. Tai sitten voi sama jutun tehdä tälleen, paitsi sitten panee teipin tähän päälle. Mulla on loppunut teippi. Joo, ja sama juttu toiselle. Ja. Paitsi jos sä panet sinne jotain pientä kamaa tai jotain helmiä, niin tuommoiset pienet raot kannattaa peittää teipillä tai jollain. Ja joo, tässä on kirjekuori. Ja sitten tästä vaan taitetaan kanneksi. Ja tässä vaan taitoin sen vinoon. Joo, no moikka.